Mä ajattelin, että tehdään tanjoitossia niin tänään, mutta sitten niille, jotka oli viime viikolla, niin mä nopeasti näytän siitä sodesta yhden jutun, että kaikki menee varmasti ihan sekaisin. Joo, tää on tämmönen siitä niin semmonen asia, että sitä sodea on tosi vaikea tehdä, jos me ollaan näin, että kaverilla on käsi tavallaan lähellä omaa vartaloa. Niin tästä on aika vaikea tehdä tuo käsi irti. Ja sen vuoksi niin tähän pitäisi tehdä tämmöinen tilanne, että saadaan kaverin käsi suoraksi. Ja sitten oma ranne tuohon kaverin ranteen kohdalle pystyyn. Ja sitten ei niin, että kädellä painaa, vaan mä lähden kääntymään. Niin, se tulee. Mutta tää on just se idea. Suoraksi ja sitten kääntää. Niin, että siihen saa vartalolla voimaa. Ja jos on tämmönen tilanne, niin suoraksi. Ja sitten se on myös, vaikkei sillä olisi otetta, niin suoraa kättä on helpommin viedä kuin tämmöistä. Voitte koittaa vääntää kättä kaverin kanssa sille, että toisella on suorana käsi ja toinen saa pitää näin. Veikkaan, että se voittaa, vaikka olisi heikompikin olla käsi koulussa. Eli täältä näin. Sitten täällä. Ei siitä sen enempää. Se oli vaan tämmönen yksityiskohta. Sitten se tanjotossi, niin sehän on siis, kuinka moni ei tiedä? 2 ei tiedä. Tää on murautumisheitto ja jos se tästä nyt niinku pystystä suoraan tekee, niin se olisi jotakuinkin tämmönen. Joo, jos se tehdään vaikka liikkeestä. Mutta sitä tehdään aika harvoin näin. Yleensä se on vastaheittona tosi hyvä, että kaveri tekee jotain heittoa, lonkkaa, tuon harailla. Ihan okei, joo. Tee jotain. Vaikka näin. Ja mä en tietenkään saa lentää tähän. Ensimmäinen asia on, että pidetään hyvä asento. Mutta heti sen jälkeen niin pitää pudottaa alas paino. Tullaan sieltä. Näin. Näin. Ja tää jalka. Kyllä työnnä. Näin. Olisiko joku suunta hyvä? Otais tähän vaikka näin. Vähän. Joo, semmonen se on. Otteet voi olla melkein mistä mitä haluan nyt pitää, mutta ihan nämä perusotteet kelpaa hyvin. Tai sitten tämän käden voi viedä, joskus se kääntyy tuossa. Täältä voi periaatteessa ottaa näin kiinni, jos ehtii. Tämän kauluksen mä aina itse pidän aina tässä.
tärkeintä tässä tilanteessa, kun te olette vähän blokannut, niin tosiaan alas. Mä istun tähän alas ja lähden kiertää. Mennä siitä. Näin. Tää. Ja tää kierto. Mä vähän niin kuin yritän nousta tähän kaverin päälle. Koska jos mä kellaan näin, niin tuomarit katsoo pitkää videota kumpi heitti. Ja niin kuin mä sanoin, niin tämä jalka on siinä kierrossa ja voimantuotossa tärkeä. Sitten aletaan tekemään.